Väkevä tämä Jumalan sana Raamattua ja mitä rikkinäisen puhelimen mahdollisuutta. Täällä kun Jumala vapautti israelilaiset väkevällä kädellä Egyptin orjuudessa, tuli nämä 10 vitsausta, niin täällä sitten Jumala sääti israelilaisille, että kun he viettivät näitä juhlia, kun sitten lapsenne kysyvät teiltä, mitä nämä menot merkitsevät, niin vastatkaa, tämä on pääsiäisjuhla Herralle, joka meni israelilaisten talojen ohi Egyptissä, mutta rankaisi egyptiläisiä, mutta säästi meidän kotimme. Silloin kansa kumartui maahan ja rukoili. Ja nyt tässä Jumala sääti, että kertokaa nämä lapsille ja lapsen lapsille, niin tässä me huomataan sitten, että miljoonainen kansa juhlii tätä pääsiäisjuhlaa, ne juhlivat muitakin juhlia, lehtimajajuhlia ja muita näitä, niin joka vuosi, jos siellä joku elää vaikka 70-80-vuotiaaksi, hän on ollut 80 juhlassa mukana ja aina siellä juhlassa kerrotaan sitten, luetaan tätä Raamattua ja kerrotaan, minkä takia se oli, kun Jumala väkevällä kädellä vapautti ja miljoonainen kansa myöskin kertonut eteenpäin. Nämä kaikki 40 vuotta he valsivat siellä erämaassa, näkivät Jumalan ihmeitä ja näkivät Punaisen meren jakaantuvan. Tänä päivänä me näemme, että tämä kansa viettää näitä juhlia ja myöskin Raamatun profetian toteutumisen mukaan se kansa on siellä omassa maassaan, niin kuin aikojen lopulla tulette palaamaan omaan maahanne. Kuinka tarkka on tämä Jumalan sana? Ei ole mitään rikkinäisen puhelimen mahdollisuutta näin suuressa todistusvoimasta. Ei muuta kuin siunausta kaikille katsojille Jeesuksen nimessä ja veressä. Aamen.